Donut Lab on luvannut maailmalle jotain tosi suurta. Akun, joka latautuu uskomattoman nopeasti ja jota voi ladata 100 000 kertaa. Se on turvallinen, halpa, eikä sisällä mitään erikoisia alkuaineita. Mutta nyt on VTT:n testituloksia julkaistu ja niiden perusteella herää yksi iso kysymys. Todistaako nämä testit oikeastaan yhtään mitään? Tällä videolla käydään nyt sitten läpi vielä, että mitä näissä testeissä on oikeasti tapahtunut. Ja miksi osa tuloksista herättää enemmän kysymyksiä, kun antaa vastauksia. Katsotaan myöskin, mitä internetin salapoliisit on löytänyt uutta tietoa CT-coatingista, ja sitten videon lopussa vielä Juho Heiska, akkutohtori, esittää oman näkemyksensä tämänhetkisestä Donut Labin tilanteesta. Parempaa sähköä? Kyllä. Se, jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Otetaan taas kertaus näistä testeistä, joita VTT on tehnyt Donut Labin akulle. Ensimmäisessä testissä ladattiin kovilla lataustehoilla 5C ja 11C latausnopeuksilla, jotka vastaa siis noin 10 minuutin ja 5 minuutin pikalatausta. Ja näissä testeissä Donut Labin akku lämpeni lähelle 90 astetta siinä 11C lataustestissä. Donut Labin toimitusjohtaja Marko Lehtimäki on uhonnut somessa, että NMC-akuilla ei kannata kokeilla tällaista testiä, koska ne saattaisi tuhoutua. No, nyt sitten YouTube-kollega John Sullivan on testannut omalla videollaan tällaisen kiinalaisen kaupallisesti saatavilla olevan akun 11C latausteholla ja nopeudella, ja tulokset oli melko shokeraavia. Tämä kaupallinen kiinalainen kenno lämpeni 11C latauksella, kesti noin 4-5 minuuttia, suunnilleen sama kapasiteettikin muuten tässä kuin Donut Labin kennossa, niin se lämpeni vain muutaman asteen, ja testin lopussa se lämpötila oli 29 astetta. Vaikka tietysti Sullivanin testi ei ole ihan VTT:n tasoa uskottavuudeltaan, mutta silti 60 asteen ero siihen Donut Labin akkuun verrattuna, niin se on aika suuri. Eli ihmeakku siis lämpeni 60 astetta enemmän kuin kaupallinen NMC-akku 11C pikalatauksessa. Tämän perusteella on vähän vaikea nähdä, että mikä tässä ihmeakussa olisi parempaa tämän tiedon valossa. No sitten toinen VTT:n testi oli tämä korkean lämpötilan testi, jossa akkua ladattiin 1C latausteholla ja 0,5C latausteholla 80 ja 100 asteessa. Ja siinä 100 asteen testissä pussikennon pussista katosi vakuumi. Sitä ei sanota tarkemmin, että hajosiko se pussi vai muodostuko sinne kaasua vai tapahtuuko kenties molemmat. Mutta vakuumi menetettiin ja jotain selityksiä kuultiin sitten jälkikäteen, että pussin liima ei kestänyt. Mutta yleensä nämä pussikennot lämpöhitsataan saumoistaan kiinni. Ihan niin kuin kotikäytössä vakuumilaitteissakin, eli siellä ei ole mitään liimaa. Ainoastaan niiden kontaktipädien kohdalla, läpivientien kohdalla, niin siinä ilmeisesti tarvitaan jotain liimaa. Siitä se on voinut myöskin se liima sitten hajota tai vuotaa. Ja samassa testissä huomattiin, että kapasiteetti kasvaa korkeissa lämpötiloissa, mikä on kaiketi normaalia ihan kaikille akuille, koska se resistanssi pienenee lämpötilan noustessa. No sitten kolmas testi oli itsepurkautuvuustesti, jossa 10 päivän ajan katsottiin, että kuinka paljon se täyteen ladattu akku sitten purkautuu. Ja siinä testissä se putosi noin 2,3% se lataustaso, mikä vastaa sitten, jos se ekstrapoloidaan 30 päivän testiin, niin 6,7% laskua. Ja 30 päivän testi on akkuteollisuudessa sellainen normaali akkutesti. Nyt vähän ihmetyttää, että miksi Donut Lab sitten teki vain 10 päivän testin, oliko niin kiire vai eikö kenno olisi kestänyt sitä pidempään. No tuskin se on ongelma. Mutta hyvä NMC-kenno purkautuu 1-3% sen 30 päivän aikana, joten tämänkään testin perusteella Donut Labin akku ei ole mitenkään erityisen ihmeellinen. Ja Donut Lab hän sanoi itsekin, että he halusivat tällä testillä vaan todistaa, että kyseessä ei ole kondensaattori. Ja se oli kyllä nähtävissä jo noista aikaisemmistakin testeistä. Joten tämä kolmas testi oli kyllä aivan nollatutkimus. Tämä itsepurkautuvuus oli selvästi suurempi kuin NMC-akuilla. Tämä kolmas testi oikeastaan vaan keskittyi spekulointien kumoamiseen, joita on suurempi yleisö tehnyt silloin siinä alkuvaiheessa, onko kyseessä
kondensaattori. Vähän ihmetyttää, että minkä takia nyt ruvetaan todistamaan taas, että mitä tämä akku ei ole, kun voitaisiin todistaa sitä, että mitä tämä akku on. Ehkä tämä on vähän niin kuin turhin testi, mitä VTT:llä on ikinä koskaan tehty. Ehkä seuraava testi on sitten se, että katsotaan, että pysyykö akkukenno pöydällä 7 vuorokautta. Mua kiusaa vähän tässä koko hommassa tämä Donut Labin narratiivi, että kaikki on heitä vastaan. He ei kerro edes ihan perusasioita, niin kuin akkukennon kokoa tai energiatiheyttä tai painoa. Ja sitten he loukkaantuu siitä, että heitä ei vieläkään uskota. Testitulokset on nyt aika ristiriitaisia tai jopa huonompia kuin NMC-kennoilla, ja mediaa haukutaan älyllisesti epärehelliseksi, kun tämä esittää aiheellista kritiikkiä. Jos on suuret lupaukset, niin silloin pitää olla vedenpitävät todisteet. Mä sanoisin taas, että Donut Labin puolelta niin tässä on sellaisia tietoisen harhauttamisen tunnusmerkkejä. Ensinnäkin niin julkaistaan vaan valikoitua tietoa, kerrotaan vaan ne faktat, jotka tukee sitä omaa narratiivia. Esimerkiksi julkaistaan yksi hyvä testitulos, mutta jätetään huonommat kertomatta. Ja huonotkin testitulokset yritetään kääntää positiiviseksi. Oleellisen tiedon salaaminen, jätetään kertomatta kriittisiä lukuja, energiatiheyttä, painoa, mittoja, syklimääriä ei ole vielä testattu. Kiinnitetään huomio sivuasioihin, vastataan kritiikkiin testeillä, jotka ei oikeastaan todista mitään näistä keskeisistä väitteistä. Ja sitten leimataan kriitikot sen sijaan, että vastattaisiin kysymyksiin ja väitetään, että kritiikki on pahantahtoista. Sitten vähän ehkä sellaista epämääräistä viestintää, että käytetään termejä ja lupauksia, joita on vähän vaikea todistaa. Että ei muuta kuin akkukemiaa, energiatiheyttä ja pidemmän ajan lataustestejä pöytään, niin kyllä kaikki alkaa uskoa. Jos ei kerrota faktoja, niin sitten niitä spekuloidaan. Ehkä eniten mua tässä harmittaa se, että jos Verke nyt lokaantuu tässä Donitsi-sopassa. No sitten internetin salapoliisit on saanut lisää tietoja selville CT-coatingista, eli tästä mystisestä saksalaisesta yrityksestä tämän nanopasta-teknologian takana, jolta Donut Labkin on ilmeisesti lisensoinut ja ostanut tuotantovälineet ja ostaa myöskin sen nanopastan. Tähän mystiseen yritysporukkaan niin tähän on löytynyt taas yksi kiinalainen yritys, joka myös mainostaa suunnilleen samanlaisilla spekseillä omia mahdollisia tuotteitaan. Ja CT-Coatingin mystinen akkutehdas on löytynyt Saksasta. Netistä on löytynyt jopa videoita tämän mahdollisen tuotantolinjan simulaatioista. Kannattaa kiinnittää huomioon noiden robottien toimintaan, että onko noille roboteille todellakin tarvetta. Ne siirtää vaan kappaleita liukuhihnalta toiselle. Voisiko se liukuhihna vaan jatkua siitä sinne seuraavaan koneeseen? Hyvin voidaan spekuloida, että onko justiin tällainen tuotantolinja nyt sitten tilattu 20 miljoonalla sinne Nano Nordicin Joensuun tehtaalle. Ja koska se saapuu? No, vaikka paljon on tietoa löytynyt, niin silti siitä mystisestä nanopastasta ei ole selvinnyt yhtään mitään. Tuntuu, että CT-Coating suojaa nanopasta niin tarkkaan, että herää jopa epäilys, että tietääkö edes Donut Lab, mitä siinä pastassa on. Mä alan epäillä kyllä suuresti, että CT-Coating ei ole paljastanut sitä edes omille asiakkailleen, koska se pysyy niin hyvin salassa tämä resepti siihen nanopastaan. He toimittaa sen valmiin nanopastan sitten asiakkaille. Sitten on löytynyt saksalaisia SGS:n testiraportteja CT-Coatingille näistä heidän akkukennoistaan. Siinä on hyvin pitkälti samanlaisia tuloksia, jopa paljon enemmän tietoa kuin näissä VTT:n testeissä. Ja tämä sormenjälkikäyrä, purkulatauskäyrä on hyvin samanlainen kuin Donut Labin testeissä. Ja näissä testeissä on väitetysti tehty jopa 100 syklin toistoja, mikä sekin on kyllä aika vähän. Ja sitten näissä on myös pieni epäilys, että onko näitä testiraportteja jotenkin käpälöity, koska sieltä löytyy vähän sellaisia ihmeellisiä desimaalimuutoksia, desimaalimerkkimuutoksia. Mutta näistä selviää energiatiheys näille akkukennoille, joita oli siellä SGS:n testissä testattu, ja se oli noin 300 wattituntia per kilogramma. Muitakin SGS ja TYV:n testiraportteja on paljastunut, mutta missään ei ole mitään tietoa tästä mystisestä nanopastasta tai testejä syklikestoista. Pisin testi siis syklikestolle on se SGS:n 100 sykliä, joka on vähän epäilyttävä, ja sekin on vielä tosi kaukana 100 000 syklistä tai edes 3 000. No sitten uusin tieto tästä yritysryhmästä on, että Holyvolt, joka on myöskin oli lisensoimassa CT-Coatingin teknologiaa, niin
Holyvolt on nyt ostanut Wildcat Discovery Technologies-yrityksen, eli mahdollisesti hylännyt tämän CT-coatingin nanopastatekniikan. Tämä Wildcat käyttää tekoälyä löytääkseen sopivia akkumateriaaliyhdistelmiä. Holyvoltin toimitusjohtaja Matias Ingvarsson sanoi, että he testasivat CT-coatingin tekniikkaa 6 kuukautta ja ovat päättäneet jatkaa Wildcatin kanssa. Sitten mennään katsomaan, että mitäs mieltä meidän oma akkutohtori Juho Heiska on nyt tästä koko tilanteesta. Ja miltä näyttää hänen silmissään nyt näiden testien perusteella Donut Labin ihmeakku. No niin, nyt meillä on täällä akkutohtori saatu kuidun päähän ilmeisesti, niin me haluttaisiin nyt sinulta kysyä, että mikä sun näkemys on nyt tämänhetkiseen Donut Labin tilanteeseen? No ei se oikein ole tuossa nyt parin 3 viikkoa oikeastaan mihinkään muuttunut siitä, kun mä tein sen oman videon silloin siitä ensimmäisestä VTT:n testiraportista. Eli siellä hyvin tarkasti testataan yksittäisiä asioita, jotka ne mun mielestä nimenomaan lähtien siitä kohtaa, että kun siellä on aina vaan se yksi sykli, jossa tehdään niin kuin yksi asia ikiseen sille yhdelle syklille, yleensä on vain puolikaskin yleensä, ja sitten tehdään niin kuin koko sykliä niillä samoilla spekseillä, niin siitä tulee niin kuin, oikeastaan yksi iso ongelma on se, että ei niistä voi rehellisesti kukaan oikeasti analysoida yhtään mitään niistä tuloksista. Että ei ne oikeasti kerro kumpaakaan suuntaan oikein yhtään mitään, koska siellä on niin vähän sitä oikeasti sitä dataa pohjalta. Esimerkiksi se niin kuin lämpökäyttäytymistesti on mielestäni hyvä esimerkki siitä, että no varsinkin se 80, joka nyt siis vielä on niin kuin, että se kenno ainakin selvisi siitä, että siellä ei tapahtunut mitään niin kuin kummallista, niin sen olisi pitänyt tehdä niin kuin 80 ja pitää se 80 ja painaa niin kuin 100 sykliä. Niin. Ja sitten katsoa, että mikä se lopputulos on ollut, niin sitten jos olisi ollut hyvä, niin meillä olisi niin kuin joku puheenaihe tässä. Ja miten se lataustesti sun mielestä meni? No siis jos pitää ne kaikki niin kuin testit pistää niin kuin vakuuttavuusjärjestykseen, niin kyllä se, niin kuin, se 100 asteessa purku on silti mun mielestä kaikkein kovin suoritus, mikä sieltä niin kuin tähän mennessä tullut. Että sanotaan näin, että se on semmoinen, mitä mä en välttämättä lähtisi kyllä ihan joka kennolle kokeilemaan, että mitä käy, mutta niin kuin, mä siltikään en tiedä, että tässä huomaa niin kuin tosi nopeasti myös niin kuin oman vajavaisuutensa akkuteknologian kanssa, että vaikka paljon on lukenut kaikesta, niin et sä ole silti kaikkea kokeillut läheskään. Kyllä. Ja joudut niin kuin, jotain niin kuin tommosia ääritilanteita yrittämään etsiä jostain, että onko joku testannut jotain tällaista ja vielä sattunut julkaisemaan sen, niin se on äärettömän vaikeaa niin kuin sen pohjalta. No mun mielestä se oli niin kuin ihan silleen, että no kyllä se niin kuin vaikutti, tai siis että onhan se korkea se lämpötila, mutta eihän se kenno olisi kestänytkään. Eli siellähän oli se, että sieltä lähti se vakuumi, joka nyt oli, mä uskon tasan, katson vaan miten siellä VTT-raportissa sanotaan, ja siinähän luki, että niin kuin menetti vakuuminsa, joka nyt tarkoittaa siis sitä, että no, kun siinä vedetään se vakuumi, kun sinne laitetaan se elektrolyytti sisään, sitä ei ollut vaan sen nyt sen viimeisen mittauksen jälkeen. Sitä ei tiedä, että mä en usko, että siellä on VTT:llä kukaan, kun sitä on syklattu, niin ei sitä kukaan ollut siinä niin videon kanssa katsomassa koko aikaa. Niin. Ei niillä ole varmaan niin mitään hajua tavallaan, että missä kohtaa se vakuumi olisi niin lähtenyt sieltä. Mutta nimenomaan mun mielestä se oli, niin kuin, no mitä VT teki, että eihän siellä VT-raporteissa lukenut mitään, että se pussi olisi tavallaan mennyt rikki. Eli niin kuin, siellä sanotaan vain, että se menetti vakuuminsa, eli se ei ollut enää se pussikenno vakuumissa. Ja sitten jos mietitään, mikä on maailman yleisen syy, miksi pussikenno ei ole enää vakuumissa, johtuu siitä, että siellä tapahtuu sivureaktioita. Siitä lataamisesta, niin no senhän nyt just joku näyttikin jo, että niitä löytyy hyvinkin paljon, niitä NMC-kennoja, mikä painaa sen yksi se ihan kiltisti sinne, eikä ne edes niinku juuri lämpene. Mä olin itsekin yllättynyt, että löytyy niinku noin hyvä tehokenno, mikä niinku sen pystyy ottaa niinku kiltisti vastaan. Mutta siinäkin on niinku just se sama, että se on niin eri asia, että kestääkö se kenno yhden kerran sen, että se vedetään yksityisellä ilman, että se kuolee, vai että pitäisikö se kestää niinku 1000 kertaa sen. Mutta minkä takia sun mielestä se 80 ja 100 astetta oli tärkeä? Siis onko sen takia, että ne käyttösovellukset vois olla niin korkeissa lämpötiloissa, vai sen takia, että kun se lämpenee kovilla lataustehoilla niin kuumaksi, niin se kuitenkin kestäisi sen? Varmaan niin kuin enemmän, jos tuosta nyt
jos se nyt oletetaan, tässä nyt vielä sanon disclaimer, että en usko siis vieläkään. Mä oon niin rehellisesti, kun tässä on nämä kaikki niin CT-coating-asiat taustalla, niin kuin, mitä tässä on lisäksi. Niin, mutta joo, justiin näin, että se nyt ei ihan räjähtänyt siinä 100, eikä se nyt niin pitäisikään, että koska jos sä katsot, että jos sä lämmität tuommoista NMC-kennoa ihan niin kuin tasaisesti, niin kyllä se jo niin kuin alkaa kyllä paisumaan jo, niin kuin tuossa 100 pitäisikin alkaa, se alkaa aika korkea höyrynpaine siltä elektrolyytiltä. Mutta sitten taas siinä on taas monta temppua, millä sä saat sitä niin kuin tavallaan pienennettyäkin, jos sä haluat. Mutta siis se niin sanottu semmoinen thermal runaway, niin sehän lähtee yleensä vasta, no matalimmat voi lähteä jo tuossa 100, niin kuin se tavallaan itse lämpeneminen siellä kennossa, mutta monet kestää kyllä sinne 130-140 asti sitä niin kuin lämmittämistä ennen kuin siellä alkaa tapahtua semmoisia reaktioita, että se nimenomaan niin kuin lämmittää itsensä nopeammin kuin, se jäähtyy tavallaan muuhun ilmaan. Eli niin kuin se on ihan niin kuin, me ollaan vielä ihan, jos me ollaan 100, niin siinä on niin kuin aika paljon bufferia välissä. Yhtäkkiä se nyt voi tuntua paljon, että se ei ole iso hyppy, kun mennään 100-130, mutta miettikää, mitä tapahtuu ulkona, kun mennään -5-25. Eli se on niin kuin, kemiallisissa reaktioissa pitää aina muistaa se, että suurin piirtein niin kuin, aina kemiallisten reaktioiden nopeus kaksinkertaistuu, aina kun mennään 10 astetta niin kuin korkeampaan lämpötilaan. Joo. Mutta just se NMC-kennon vertaistesti, minkä tämä yksi tubettaja teki, niin siinähän se ei lämmennyt kuin jostain 25-29, niin miksi tämän NMC-kennon pitäisi kestää 80 tai 100 astetta, jos se ei lämpene ladatessa ja purkaisi niin paljon? No sehän oli varmasti niin kuin myös semmoinen tehokenno, minkä se siinä testasi. Että mä en usko, että se oli niin kuin tavallaan kovin energiatehoa, että kun mäkin oletan, että nämä kennot on sitä, tai siis jos sä vertaat nimenomaan näihin niin kuin, mitä sieltä on niitä vuotaneita raportteja sieltä CT-coatingilta, niin jos sä vertaat sitä toista niistä raporttia, niin tätä VTT-purkulatauskayrää siihen käyrään, niin ne on todella hyvä mätsi. Joo. Ne on niin kuin siis, ne on paras mätsi, mitä kun mä oon yrittänyt kaivaa sitä, että mikähän kemia tämä voisi olla, niin mä en ole niin hyvää mätsiä löytänyt kuin sieltä. Mutta siihen on siis monta syytä, miksi sitä ei löydy suoraan nimenomaan. Siellä on ne jännitevälit voi olla, vaikuttaa siihen, ja sitten jos tavallaan se yksi on periaatteessa aika iso nopeus. Pitkäänhän siellä oli nyt spekulaatioita justiin siellä Redditissä oli se, että tämä ei voi olla NMC, kun siellä ei näy niin kuin matalalla jännitteellä semmoista polvea, mikä NMCllä näkyy. Mutta kappas vaan, kun mentiin korkeaseen lämpötilaan, mentiin 0,5, niin siellä näkyy se polvi jo niin kuin sinne dataskin. Eli niin kuin, se on vähän liian, niin kuin justiin puhuin tuossa yhden toisenkin niin kuin tutkijataustaisen ihmisen kanssa, ja se justiin todettiin sama, että tuo jännitekäyrien vertailu, jos on niin kuin, sanotaan näin, että se pitäisi tehdä noin 0,1-0,2 se jännitekäyrien vertailu, että se olisi niin kuin, että sä saisit siitä silleen niin kuin oikeasti kunnolla irti, että se on semmoista tosi mutuilua, jos niin kuin mennään vähän isommilla virroilla, koska siellä on niin paljon asioita, mitkä siihen vaikuttaa esimerkiksi siihen jännitekäyrän muotoon. Joo. No mitkä olisi sellaiset niin kuin 3 asiaa, mitkä sä haluaisit nähdä näissä seuraavissa testeissä, jotka vakuuttaisi sut, että nyt on kyse jostain todella suuresta keksinnöstä tai oikeasti solid state-akusta? No nyt mä en yhtään tiedä, millä ne jatkaa niin kuin ensi viikolla. Eli jatkaako ne nyt, kun siellä tehtiin vaan tämä itsepurkautumistesti viime viikolla, niin sehän on vielä hyvin täysin kunnossa se tavallaan se kenno, että se ei ollut vielä missään rasituksessa. Eli sillähän voitaisiin niin kuin nyt jatkaa testejä ensi viikolla. Niin. Jos ne jatkaa sillä, niin hyvä, koska nyt sitten seuraavassa pätsissä mua vähän niin kuin ahdistaa taas toi ajatus, että nyt jos ne niin jatkaa, jos ne, sanotaan nyt vielä, että ensi viikolla ne jatkaa siellä DL1-kennolla, mikä niillä oli, ja sitten tuo taas 3 uutta kennoa sinne, niin sinne pitää olla nimenomaan, se olisi mun mielestä kiva, että se referenssisykli olisi tehty paljon pienemmällä virralla kuin mikä se on tehty siellä VTT:llä, että se on tehty sillä ykseellä. Se on totta kai nopea tehdä, mutta se olisi mun mielestä kiva, että se tehtäisiin niin kuin sillä 0,1, että se olisi 10 tunnissa, niin silloin sä saisit oikeasti sen purkukäyrän tosi tarkasti sieltä ulos, jolloin se pystyisi varmasti sanoa, että sitten kun jos tulee uusia kennoja, niin ne on sitä oikeasti samaa pätsiä. Koska nythän se on ihan selvä, että kyllä nämä oli nyt, jotka oli siellä VTT, niin ne oli ihan varmasti samat, ei siitä ole niin kuin kellään mitään epäilystäkään. Mutta niin kuin, mitä pitäisi tehdä, niin kyllä mä haluaisin nähdä niin kuin 1000 sykliä, joka on tietenkin paljon, mutta siis niin kuin, koska siinäkin on se, että niin kuin se on ihan normaalia kemiaa, että ensimmäisellä 100-200 syklillä kapasiteettikin voi vielä nousta
ihan niin kuin normaalia. Ja samalla se vaaditaan se, että sä pystyt myös, niin kuin, on olemassa kaikkia tämmöisiä katodin lisäaineita, millä sä pystyt niin kuin, tavallaan pitkittää sitä elinikäkin tosi paljon, mutta nimenomaan, että se pitäisi olla niin kuin, tietää, että se tulee näistä niin kuin samoista kennoista. Voisivat vaikka punnita sen. Se olisi kiva. Kiva alku. Punnita ja antaa niin kuin tarkat mitat. Olisiko se nyt, kun ne mitat nyt tavallaan jo muutenkin tiedetään, niin kuin ne ihmiset on laskenut niistä kuvista ja silleen, että sinne ei olisi enää, niin voisi nyt punnita sen, että onko siinä vähän haiskahtaa, että jos sen voi laittaa sitä. Mua naurattaa, että onko se seuraavan viikon testi sitten se, että ne laittaa sen puntarille. Ja katsoo, mikä se on. Mutta mulla on kyllä siis se, että siinä on niin kauan kun ne testirakenteet on Donutin suunnittelemia, niin kuin mä sanon muuallakin, että kyllä mä oon niin kauan skeptinen siihen, että mitä sieltä mitataan ulos. Eli koska varsinkin siinä niin kuin pikalataustestissä siellä oli valittu tämä hyvin, ei siinä väärin ole, mutta niin kuin hyvin kummallinen tapa tehdä se lataus, sillä niin kuin, että ladattiin aina se sama 26, oliko se taisi olla 26 amperituntia, ja joka ei ole siis semmoinen, niin kuin, ei se ole se normaali tapa, ja sitten käytettiin niin kuin korkeampaa yläkatkosjännettä, että joo, se on ihan hyvin perusteltavissa, mutta silti ei se ole ehkä miksi on just tämmöinen niin kuin iso mullistava asia, niin sitten pitää valita vähän tämmöisiä niin kuin kummallisia tapoja testata se, eikä mennä semmoisilla niin kuin yleisesti hyväksytyillä tavoilla. Niin, mitkä ne 3 testiä, mitä sä tekisit, jos sä saisit nyt kennon käteen? No mä punnitsin sitten sen ekana, punnitsin sen ekana, laittaisin tosi hitaan ekan sykleille, jolla on 0,1 virralla vetämään sen niin kuin ekan syklin, saisi sieltä niin kuin sen jännitekäyrän kunnolla ulos. Ja sitten mä vaan löysin sen jollain niin kuin ykseillä vaikka syklaamaan niin kuin hetkeksi aikaa ja katsoisin, miltä se alkaa näyttämään. Sieltä sen niin kuin näkisi tosi nopeasti, että no joko olettavasti pitäisi ainakin siis se olla, että se kapasiteetti varmaan, niin kuin, ja niin kuin siellä CT-Coatingin materiaalissa niin on jotain dataa siitä, että se näyttää, että se nousee ensimmäiset 100 sykliä ainakin se kapasiteetti, niin kyllä se vaatii niin kuin useamman syklin sinne alle, että niin kuin alkaa nähdä yhtään mitään. Mutta se on niin kuin justiin se, että jos siellä on vaan aina se 1-2 sykli, ja sitten kun se ei ole edes niin kuin symmetrisesti tehty ne syklit ikinä, eli siellä on niin kuin aina toinen puoli tehty erilainen, niin kuin lataus ja purku, siellä on vähän niitä testejä, missä niin kuin lataus ja purku olisi tehty samanlaisella ohjelmalla, vaan ne on aina niin kuin jotenkin epäsymmetrisiä, että toinen on vaikka korkeammassa lämpötilassa, toinen on hitaampaa, toinen nopeampaa, niin se tekee siitä analyysistä aivan äärettömän vaikeaa, varsinkin vielä, kun siellä on vaan aina tehty se kerran. Eli kun ne pitäisi, niin kuin, jos sulla on epäsymmetrinen, niin tekisit edes sitä sitten niin kuin toistoja enemmän. Sekin olisi niin kuin paljon okompi. Mutta niin kuin, kyllä mä itse kaipaisin, että siellä olisi nimenomaan sitä niin kuin toistoja. Mutta se, mitä mä epäilisin, että siellä näkyisi, että varsinkin jos me toi lämpötilatesti 80 astetta tehtäisiin toistoja, niin kuin tehtäisiin se paristaa sykliä siellä 80, niin epäilen kyllä, että kolumbinen hyötysuhde olisi, niin kuin, joka ennustaa sitä niin kuin ikääntymistä, että se olisi mitenkään niin kuin huippu. Koska siinä on, niin kuin, siellä on monet muukin analysoinut sitä kolumbista hyötysuhdetta kuin minä, niin kyllä siinä on vähän semmoista niin kuin merkkiä siitä, että ei se nyt ihan niin kuin näytä siltä, että se kenno 100 000 sykliä eläisi. Mutta tästä tulee nimenomaan tämä ongelma, että kukaan ei voi sanoa varmasti, mikä se kolumbinen hyötysuhde on, kun niitä syklejä on se 1 tai puoli. Mutta mullekin riittäisi niin kuin yksi kenno, jos mä näkisin, niin kuin, kun ihan oikeasti siis mulle on ihan sama vaikka, että onko se solid state kenno vai ei. Se on, niin kuin, se on ihan tuon taivaallista, vaikka olisi mikä semisolid niin, tai mikä tahansa, vaikka olisi täysin nestemäinen, niin se on niin kuin mitään väliä. Kun jos niin kuin pelkästään ajatellaan, että se olisi niin kuin 100 000 sykliä, 400 wattituntia per kilogramma, ja vaikka olisi litiumkemiallakin, niin mä olisin ihan ok sen kanssa, koska se olisi jo niin mullistava kenno tavallaan niin kuin yhdistettynä pelkästään noin 3 speksiä. Ja noin on nyt 3 niistä spekseistä, mitä ei niin kuin Donut ole vielä koskenut pitkällä tikullakaan niiden videoissa. Eli kyllä mä lähtisin niin kuin nimenomaan niistä niin kuin 3 tärkeimmästä, mikä mun mielestä nyt on se, just se energiatiheys ja se syklikestävyys, niin niitä mä lähtisin testaamaan. All right, no mutta hei, tänään me saadaan lisää tuloksia tästä, niin jännityksellä odotetaan, että mitä seuraavaksi tulee. Katsotaan, mitä se tulee. All right, hyvä, kiitos tosi paljon, palataan taas. Katsotaan, mitä CT-Coating on meille keksinyt seuraavaksi. Niin. Siinä Juhon mietteitä aiheesta. Donut Labhän on
julkaissut tämän idonotbelieve.com-sivuston, johon sitten aina tulee näitä todisteita tästä heidän VTT:llä teettämistään testeistä ja koittavat todistaa sitten näitä omia väitteitään tosiksi. Hieno nimi tällä, mutta ehkä tämä sarkastinen nimi nyt alkaa pikkuhiljaa vähän kääntyä heitä itseään vastaan, että se ei ehkä nyt olekaan niin vakuuttava kuin he ajatteli. Ja varsinkin kun nyt nämä isot kilpailijat Volkswagen, PYD huohottaa niskassa, niin heidän tuotteisiin kyllä varmasti voi luottaa aika paljon enemmän, kuin heillä on pitkä historia takana, track recordia löytyy akkukennojen valmistuksesta. Ja Donut Labillä ja Nano Nordicilla niin uskottavuus on kyllä ja kokemus on aika nollassa. Vai olisiko niin, että tänään julkaistava 4. testi on se, joka vihdoin kääntää kelkan ja kaikki alkaa uskoa Donut Labin ihmeakkuun kuin taikaiskusta? Ehkä sieltä nyt vihdoin löytyy joku 3 syklin tai 300 syklin testi, josta Donut Lab sitten itse tulkitsee akun kestävän 100 000 sykliä. Voi olla myöskin se kylmälataustesti. Aika jännä nähdä, mitä tänään paljastuu. Jotenkin mun oma usko alkaa nyt horjua tähän koko hommaan, koska kaikki on vähän epämääräistä ja hämärää. Toivottavasti pian selvii jotain, joka palauttaisi uskon tähän Donut Labin ihmeakkuun. Miten sun usko? Horjuuko se vai onko se edelleen vankka? Käy kommentoimassa. Kiitos kun katsoit, käy tykkää videosta ja jos et ole tilannut kanavaa, niin kannattaa, koska näitä tulee lisää. Palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye.